No kyllähän jääkiekon pelaaminen on se suola, että kyllähän se on ihan uskomaton tunne. Sitten kun se laitetaan toi maajoukkuepaita, leijonapaita, puetaan ylle ja kansallislaulu kun soi ja siitä lähdetään pelaamaan jääkiekkoa, niin ei, sitä fiilistä ei kyllä saa ei mistään. Ja muuten kyllä nauttinut tästä joukkueesta erittäin paljon, että täällä on, lentää aika härski huumori ja joukkueen sosiaalinen toiminta on tosi hyvää. Tietenkin nyt kun mennään kohti MM-kisoja ja pelataan MM-kisoissa, niin silloin tämä muuttuu kilpaurheiluksi ja meidän tarkoitus on voittaa MM-kisoja. Se on se rakkauslaji ja sitten täällä näkee mukavia kavereita. Ja meillä on tosi hurtti huumori tuolla, että mä oon ihan niin kuin kotonani täällä, että tää on ihan, tää on mahtavaa. Ja just niin kuin saadaan tehdä sitä hommaa, mitä itse haluaa. Ja, mutta en mä osaa tätä, mutta tää on vaan mukavaa. No se on tää joukkuehenki ilman muuta, tää pukukoppielämä näiden kavereiden kanssa, se on ihan mieletöntä. Nää ei rutise sillä tavalla, niin sanotut terveet kaverit, terveitähän nää on sillä tavalla kaikki, mutta siellä ei rutinaa kuule, joka kaveri hinkua jäälle, että siellä nytkin meillä on yhden kaverin magneettikuvat tuossa selviteltävänä ja haluaa tulla vaan jäälle, mutta kuvien perusteella ei oikein voitais päästä. Että tahto on kova. No varmaan se motivoi, että ne näkee, että ne pystyy pelaamaan normaali jääkiekko, pystyjääkiekko. Sehän on haastava laji jo ihan kelle tahansa. Ja monella pelaajalla ei ole jääkiekkotaustaa, että siellä on tosiaan siellä on uimareita ja jalkapalloilijoita, pyöräilijöitä, mitkä on sitten vamman takia joutunut etsimään uutta lajia itselleen. Ja luisteluhan on hyvä laji, koska tässä ei tule iskua niveleen. Ja pelataan naisten säännöillä, ettei tule kontaktia. Siinä on todella hyvä laji.